Tervetuloa oppimaan suomea kanssani. Tänään aloitamme perusteista, jotka ovat välttämättömiä jokaiselle aloittelijalle. Aiheenamme on henkilöt ja oleminen. Oletko valmis? Aloitetaan. Ensimmäinen tärkeä sana on minä. Toista perässäni minä. Tämä tarkoittaa ana. Seuraavaksi sinä. Toista sinä. Tämä tarkoittaa anta. Yksinkertaista, eikö vain? Harjoitellaan näitä yhdessä. Minä olen täällä, sinä olet siellä. Nyt yhdistetään nämä kaksi, minä ja sinä. Toista, minä ja sinä. Se tarkoittaa ana wa anta. Entäpä kun haluamme sanoa me molemmat? Silloin sanomme me molemmat. Kokeile sanoa se me molemmat. Se tarkoittaa kilana. Hyvin menee. Siirrytään seuraavaksi puhumaan muista ihmisistä. Suomen kielessä on mielenkiintoinen piirre. Sana hän tarkoittaa sekä miestä että naista. Joten jos haluat sanoa huva, sanot hän. Jos haluat sanoa hia, sanot myös hän. Aivan oikein, sama sana molemmille. Hän, toista perässäni, hän. Joskus kontekstin selkeyttämiseksi voimme lisätä sanan, joka kertoo sukupuolen. Esimerkiksi hän, mies. Tämä tarkoittaa huva tai hän, nainen. Tämä tarkoittaa hia. Tämä on hyödyllistä, kun haluat olla tarkka. Mitä jos puhumme heistä molemmista yhdessä? Silloin voimme sanoa hän ja hän. Toista hän ja hän. Tämä tarkoittaa huwa wa hia. Entäpä he molemmat? Sanomme he molemmat. Toista he molemmat. Tämä tarkoittaa kilahuma. Oletko vielä mukana? Loistavaa. Nyt opitaan muutamia perussanoja ihmisistä. Sana mies tarkoittaa rajul, mies. Toista mies. Ja sana nainen tarkoittaa imraa, nainen. Toista nainen. Helppo muistaa, eikö? Mies ja nainen. Seuraava sana on lapsi. Se tarkoittaa tifl, lapsi. Toista lapsi. Ja kun mies, nainen ja lapsi ovat yhdessä, he ovat perhe. Sana perhe tarkoittaa aila, perhe. Toista perhe. Nämä ovat elämän peruspilareita ja tärkeitä sanoja kaikissa kielissä. Kerrataanpa nopeasti nämä sanat. Mies, nainen, lapsi, perhe. Erittäin hyvä. Muista harjoitella näiden sanojen ääntämistä. Nyt kun olemme oppineet sanat henkilöille ja perheelle, siirrytään puhumaan sijainnista ja olemisesta. Tähän käytämme verbiä olla. Aloitetaan lauseella, joka on erittäin hyödyllinen. Minun perheeni on täällä. Toista kanssani. Minun perheeni on täällä. Tämä tarkoittaa ailati huna. Huomaa, miten sanaan perhe lisätään loppuun ni ilmaisemaan omistusta minun, joten perhe muuttuu muotoon perheeni. Tutkitaan nyt tarkemmin verbiä olla ja miten se taipuu eri persoonissa. Aloitetaan ensimmäisestä persoonasta. Huomaatko eron? Minä olen, sinä olet. Entäpä hän? Kuten aiemmin opimme, hän voi olla mies tai nainen. Lause on sama molemmille. Hän on täällä. Toista, hän on täällä. Tämä tarkoittaa huwa huna tai hia huna. Tässä käytämme muotoa on. Joten minä olen, sinä olet, hän on. Nyt siirrytään monikkoon. Jos puhut useammalle ihmiselle, ryhmälle, sanot te. Ja lause on, te olette täällä. Toista, te olette täällä. Tämä tarkoittaa antum huuna. Muoto on olette. Kun puhut ryhmästä, johon itsekin kuulut, käytämme sanaa me. Me olemme täällä. Toista, me olemme täällä. Tämä tarkoittaa nahnu huuna. Tässä muoto on olemme, joten me olemme, te olette. Viimeisenä, kun puhutaan ryhmästä ihmisiä, joihin et itse kuulu, käytämme sanaa he. Ja lause on, he ovat kaikki täällä. Toista, he ovat kaikki täällä.
Tämä tarkoittaa kulluhum huna. Tässä käytämme muotoa ovat. Sana kaikki eli kullu on lisätty selventämään, että kaikki ovat paikalla. Kerrataanpa kaikki nämä olla-verbin muodot yhdessä. Kuuntele tarkasti ja toista perässäni. Minä olen, sinä olet, hän on, me olemme, te olette, he ovat. Upeaa työtä. Näiden muotojen hallitseminen on valtava askel eteenpäin suomen kielen oppimisessa. Ne ovat lauseiden rakennuspalikoita. Harjoitellaanpa vielä kerran lauseina. Minä olen täällä, sinä olet täällä, hän on täällä, me olemme täällä, te olette täällä, he ovat kaikki täällä. Fantastista. Olet oppinut tänään todella paljon. Olet oppinut persoonapronominit, muutamia tärkeitä perhesanoja ja mikä tärkeintä, olet oppinut taivuttamaan olla verbiä. Tämä on perusta, jolle rakennamme lisää tulevilla tunneilla. Muista, että kielen oppiminen on matka, ei pikajuoksu. Kertaus on opintojen äiti. Käy läpi näitä sanoja ja lauseita päivittäin. Kokeile muodostaa omia pieniä lauseita. Esimerkiksi voit osoittaa esineitä ja sanoa, se on täällä tai ne ovat siellä. Harjoitus tekee mestarin. Älä lannistu, jos alussa tuntuu vaikealta. Jokainen uusi taito vaatii aikaa ja kärsivällisyyttä. Olet jo ottanut ensimmäisen ja tärkeimmän askeleen aloittamalla tämän matkan. Olen täällä auttamassa sinua joka vaiheessa. Tämä oli tämän päivän oppituntimme. Toivottavasti pidit siitä ja opit jotain uutta ja hyödyllistä. Älä unohda tykätä videosta, jos se auttoi sinua. Kiitos paljon, että olit mukana. Muista tilata kanava ja laittaa ilmoitukset päälle, jotta et jää paitsi seuraavasta jaksosta. Seuraavassa oppitunnissa jatkamme suomen kielen salojen tutkimista yhdessä. Nähdään pian. Moi moi!